Juuso kaksi kovaa peliä edessä tällä viikolla, ensiksi vieraissa Hifki ja sitten kotona perjantaina Tappara. Ennen kuin mennään analysoimaan niitä pelejä, niin puhutaan vähän tuosta viikonlopusta. Hieno nousu tehtiin siellä lukkapelissä, kaksi pistettä mukaan. Mitkä oli siinä voiton avaimet? No, voiton avaimet on aina ensinnä se hyvä peruspelaaminen. Itse asiassa perjantainakin pelattiin hyvää peruspeliä, mutta pikkasen, pikkasen tulospääs repsahtaa oikeastaan pelitapahtumien vastaisesti liian isoksi. Jatkettiin sitten sitä hyvää tekemistä ja... Iso, iso voitto oli, että, että siinä oli kuitenkin hetkiä, jolloin se voitto ei ollut ihan tuloksellisesti kovinkaan lähellä, mutta että peruspelaaminen oli hyvällä tasolla. Pääasia, pääasiallisesti oltiin pelin päällä ja saatiin sitten ratkaisut sieltä viime aikaan. Niin, tässä on paljon puhuttu, että tälläkin kaudella monet pelit on menneet sinne jatkoajalle tai voittolaukauksiin, mutta toisaalta sen voi kääntää myös niin päin, että ollaan pysty punnertamaan niitä lisäpisteitä sieltä, mistä näet, että mistä se on alkanut löytyä se, että, että taivutaan, mutta ei katketa. No kyllähän täällä on maalinpelejä kiskottu koko tämä Jukureiden liiga taivalla. Nyt on tietysti hienosti saatu sitä trendiä kääntymään, että niitä lisäpisteitä on enempi meille, meille tullut viime aikoina. Et siinä on paljon, että jos se on yksilötaito hommaa, mutta kyllä joku esimerkiksi tietynlainen rutiini, ratkaisupelajen rutiini on kasvanut, että pystytään olla jämäkkiä niissä kovissa paikoissa. No sitten tähän viikkoon, eli tosiaan keskiviikkona IFK Helsingissä, aina helppo IFK siellä. Edellinen peli tällä ikiomalla oli tasainen, mutta mitä odotat nyt keskiviikolta? No samanlaista, että meillä on hyvä muistijälki siitä Mikkelin pelistä, jäi vähän hampaan koloon, me oltiin aika hyvin siinä pelissä kiinni ja, ja sitten pienillä lapsuksilla annettiin tulos sitten IFKlle, että jatketaan sitä samaa perustekemistä ja uskotaan, että hyvin erikoistilanteiden kautta saadaan voitto sillä käännettyä perjantaina on sitten Black Friday, peli on paitsi luvassa paljon tarjouksia, mutta mitään alennusta ei varmaan anneta Tapparalle tuolla kentällä. No ei, ei alessa ole pisteet, eikä varmaan hekään anna meille mitään. Et se on kyllä kova rutinoitunut joukkue. Viime aikoina ei tuloskunto ole heillä ollut ihan niin kova kuin oli alkukaudesta, mutta se on ihan, ihan ymmärrettävää, että, että ei niin huikeita tahtia, ei pysty koko kautta vetämään. Mutta kova joukkue tulee ja, ja, ja. ensin kuitenkin käydään tuo keskiviikko läpi ja sen jälkeen siirretään katsetavasta perjantai. No, sitten vielä loukkaantumistilanteesta. Siellä vähän valoa alkaa näkyä tunnelin päässä. No joo, nyt ollaan saatu Piitulainen ja Tanus tuohon harjoitusvahvuuteen ja, ja, oletus on siinä, että, että saattaa, saattaa, miehet viikon aikana käydä jo pelipäitä päällä kurvailemassa. Et hyvä tilanne on saada lisää vaihtoehtoja vaihtoehtoja porukka. Ja edellisessä pelissä pelin kesken jättänyt Ville Leskinenkin näyttää selvinneen ainakin isommilta säikähnyksiltä. No isommilta vältyttiin jo. Et toki vielä, vielä, ei tiedetä, että mikä hänen tilanne on keskiviikkoon nähden, mutta että mahdollista on hänen pelaaminen. Sitten ei muuta kuin täysin tälle viikolle tärkeitä pisteitä jaossa. Näin tehdään, kiitoksia.